Seppo. Perhana. Just sopivaa aikaa kaupalle. Sä ootkin Kristo. Mutkun. Mulla on velkoja. Paraskin puhuma. Pullo persuksin. Täällä on... Seppo. Ei. Sä ootkin fiksu. Mitäs toi tarkoitti? Sillalta alas, junan eteen. Perhana. Voi helvetiin. Seppo. No, hyvä on. Rähmäkäpälä. Ja hei! Seppo. On. Mitä helkkaa taskaa? Pupu pöksyy. Sinne vaan. Junan eteen. Sinne vaan. Junan eteen.